28. artikla. Jokaisella on oikeus sellaisen yhteiskunnallisen ja kansainvälisen järjestyksen, jonka puitteissa tässä julistuksessa esitetyt oikeudet ja velvollisuudet voivat täysin toteutua. Terve! Olen Adriana Sarjalho Suomen Karitaksesta. Oikeus rauhan, vakaisen yhteiskunnan järjestyksen ja kehityksen on muiden ihmisoikeuksien toteutumisten edellytys. Ihmisen kehittymisen ja hyvinvoinnin ei pitäisi riippua vain hänen omista pyrkimyksistään, vaan valtion ja kansainvälisen yhteisön tulee varmistaa jokaiselle yhtäläiset lähtökohdat. Karitaksen toiminta kulmakivenä on rauha ja sosiaalisen oikeudenmukaisuuden edistäminen kaikkialla maailmassa. Kehitysyhteistyöhankkeiden kautta luomme parempia lähtökohtia heikommassa asemassa oleville ihmisille ja samalla vakautamme yhteiskunnallisia olosuhteita kansalaisyhteiskunta vahvistamalla. Rukoilemme. Herra, kaikkien ihmisten Jumala, sinun tahtosi on, että ihmiset elävät rauhassa keskenään. Näytä vaalassa oleville tie, jota kulkien he voivat lieventää jännitystä ja estää sodan. Me rukoilemme sinulta oikeudenmukaista ratkaisua niihin ongelmiin, jotka erottavat idän ja lännen, pohjoisen ja etelän köyhät ja rikkaat. Estä meitä itsemme lisäämästä ihmisten välistä vihaa ja erimielisyyttä. Auta meitä säilyttämään rauha toistemme kanssa. Sinä, joka Jeesuksen Kristuksen kautta olet sovittanut meidät sinun kanssasi. Aamen.